Maiset mittaamassa desibelejä. Miltä näyttää? Onko liikaa? 95 desibeliä näyttää tällä hetkellä tässä törmässä. Onko se liikaa vai liian vähän? 80 on luvassa mainittu. Eli sakkoja on tulossa 60. No katsotaan nyt tässä. Mitenkä illapäivä? Nyt tämä nimi arvisi tähän aikaan illasta vielä, mutta se illalla myöhemmin kansa käy nukkumaan, niin sitten täytyy tietysti tarkkailla vähän tarkemmin. Selvä, kiitos. Ja taas popedaa. Tuli tuossa sanotuksi, että popedaa, eihän tämä mitään popedaa ole, tämähän on 09, anteeksi.
niin. Nyt sitten aika aloittaa kunnon rutistus, kun on saatu tämmönen pikku hinki päälle. Tää biisi on sellainen meidän vanha pelkästään singulaulun biisi, jossa varoitellaan kaikkia nuoria tyttöjä muusikon rentuista, just semmosista kuin me ollaan. Tää biisi on nimeltään Much! Mallia, sen jälkeen rupee kajahtamaan. Okei. Okay. I'm too young to rock and roll. My strength to be my soul. Okei. Okay. Sanoin laulakaa. Mä haluan, että se tulee lujaa. Go! Pystytte paljon parempaa. Taas tulla vaan. Go! Te pystytte vielä parempaa. Että kajahtaa. Hei! But still young to rock and roll.
meidän settiin kuuluu poikkeuksellisesti kaksi vierasta biisiä. Tää on se ensimmäinen ja tää on sellainen oikeastaan ei vieras biisi. Tää on sellainen ihanan neitokaisen kuin Tina Turnerin sellainen biisi kuin River Deep Mountain High! Mä olin katsomassa bändejä, niin Kuuska oli aina sellainen heavy-festi. Onko täällä sellaisia ihmisiä, jotka pitää hevistä? Tuota ei etes voinut kuulla, se tuli niin hiljaa. Haluatteko te heviä? Haluatteko te heviä? Tää on meidän viimeisin sinkkubiisi, sellainen biisi kuin Never Stop Running! Go!
Kuuntelette nyt siis Oulu Radiota, kanava on se tuttu, 93,2 MHz. Me istumme täällä KuusRockin alueella, kuuntelemme tuota Zero Ninea, joka on lavalla. Laulaja Kepa Salmirinne innostaa ihmisiä taputtamaan, ihmiset ovat innoissaan. Ihmiset ovat innoissaan ja innoissaan olemme, lienee mekin. Mutta ei muuta täältä studiosta, nyt lisää musiikkia. Lavalla siis Zero Nine ja tämä on Oulu Radio. We ain't gonna take it anymore.
niin! Se oli sitten se toinen vierasbiisi. Se oli Twister Sisters. We're not gonna take it to the... Osasitte sen kiitettävästi, mutta ei anneta kyydin lauhtua, että mennään vaan. Hei! Okei! Okay. Tähän biisiin meillä sitten on erikoisuutena sellainen, kun äsken täällä oli palloja. Niin meillä on levytuottaja. Tää meidän White Lines LP tuottaja, sellainen mies kuin T.T. Oksala. Albodea, albodea. Hei! Kunnolla, kunnolla. Ja kun on tehty levy, sille pitää antaa nimiä. Usein se on... Sitten vielä hyvä biisi, jonka nimi on levyn nimenä. Tää on sellainen biisi kuin White Lines! Kuuntelet Oulu Radion suoraa lähetystä KuusRockista. Lavalla on kuusamolainen heavy bandi Zero Nine ja heidän kanssaan siellä soitti edellisen biisin. Nyt juuri juoksee lavalta kuuluisa tuottaja T.T. Oksala, joka on tuottanut muun muassa juuri tämän Zero Ninein viimeisen LP:n ja sitten myöskin Siekkareiden paljon julkisuutta saaneen LP:n. Ja Oulu Radion kysymyksessä ja lavalla Zero Nine. Okei, tää on sellainen biisi White Lines LP:ltä kuin You talk like a lover!